12. 12. Piccia. Juomia. Ja piem chai. Minä juon teetä. Ja piem kaavu. Minä juon kahvia. Ja piem mineralnu vodu. Minä juon kivennäisvettä. Piješ li čaj s limunom? Juotko teetä sitruunalla? Piješ li kavu sa šećerom? Juotko kahvia sokerilla? Piješ li vodu s ledom? Juotko vettä jäillä? Ovdje je tulum. Täällä on bileet. Ljudi piju pjenušac. Ihmiset juovat kuohuviinia. Ljudi piju vino i pivo. Ihmiset juovat viiniä ja olutta. Piješ li alkohol? Juotko alkoholia? Piješ li viski? Juotko viskiä? Piješ li kolu s rumom? Juotko kolaa rommin kanssa? Ne volim pjenušac. En pidä kuohuviinista. Ne volim vino. Minä en pidä viinistä. Ne volim pivo. Minä en pidä oluesta. Beba voli mlijeko. Vauva pitää maidosta. Dijete voli kakao i sok od jabuke. Lapsi pitää kaakaosta ja omenamehusta. Gospođa voli sok od naranče i grejpa. Nainen pitää appelsiinimehusta ja greippimehusta.